mä nyt sit menen tapaamaan sitä. No kun se pyysi. No se pyysi niin monta kertaa. No. Niin. Mä se on sit vaan vanha ja yksinäinen. Minä tiedän. No en tietenkään, hei, come on. Se on ihan fossiili se äijä. No en todellakaan. Never say never. Sainpas sut ansa. Miten sä haluisit aamiaiseksi jotain muroi tai vanukas tai mitä tommoset sunnikäiset tytöt syö mehujäät? No mä itse asiassa ajattelin, että jos mä tekisinkin meille semmoset vihersmoothiet. Hyi helvetti, miten terveellistä. Mä voisin ottaa ihan vaan kahvia ahmiin vähän sun tissejä. Ellei mä sit saa sydäriä. Mä nyt tiedä, se nyt vaan jotenkin meni siihen. No, mut hei, nyt mä tiedän mikä siinä viehättää. Se on jotenkin niin ihanan röyhkeä. Se olis 5,70, kiitos. Vittu, pidä loput. Ja jotenkin niin suora. Ime nyt se limus, niin päästään lähtemään. Mä jotenkin ihailen sitä, kun sitä ei kiinnosta yhtään, mitä muut siitä ajattelee. Maistuuko? Mä voin sanoa, että mun rektaaliski tulee paremman makusta paskaa kuin tämä. Ja sen kanssa on koko jotenkin semmonen kiihkeä vaaran tuntu. Ja sit se sen maailmanmiehen käytös vaan vetoo. Mikä sen keskimmäisen delfiinin nimi on? Niin, se Eeveltti. Mä haluaisin Eeveltti. Lähettäkää se Kreikasta tänne Sipoiseen. Niin mä laitan sen muimualtaiseen. Niin. No, sä et kyllä nyt tajuu. Se sen töykeys on tosi kuumaa. Anna tänne se jätski.